No niin, nyt ollaan saavuttu tänne Pasin pajalle. Sä oot ollut purkamassa nyt tämä... Mitä? Tämä sä oot ollut purkamassa. Miten tämä kasaat? Ajetaan. Aisan päihin tötteröt kiinni. No onko ne töttörät mukana jossakin? Jaha, eikä se auta korjata hommiin, muuten homma ei etene. Elikkä nyt ruvetaan maalaa. Ei ruveta maalaahan vielä, on niin monta juttua sinne sitten. Ruvetaan tosiaan tekemään tuo. Tepi, säkin oot ilmestynyt tänne. Kyllä. Tuleeko semmosia kauhun muistikuvia? Tulla. Mikä oli ensimmäinen, mitä sä mietit, kun tultiin tänne? Nyt joutuu hiomaan ja paljon. Ai mä ajattelin, että onneksi se ei oo pussi. Niin joo. Kyllä mä sen tiesin, että se ei pussi oo. Tää rupeaa olemaan täällä on sisäpuoli. Sitten kun maalit lähtee, niin Ale on ollut siinä suuri syy sitten, kun sitä ei oo hiottu kunnolla. Ei, täällä rupeaa olemaan oikeesti hiottuna tosi hyvällä mallilla tämä pirssi. Pasilla on ruisku kohta valaaminen ja ruvetaan maalaahan. Eikö nyt me käännetään auto ympäri? Tää on kiva nähdä, että... Eikö miten sä Teijos noit? Toivottavasti tämä nyt on viimeinen kerta, kun tämä käy katollaan tämä auto. Alkaa Pasi tuntuu siltä, että ehkä se värimaalaaminen tuohon on vähän iso homma, niin jos laitetaan vaan lakka. Niin jo, tavattavaa. Se on hieno tämmönen hiottu. Teijo kyllä miettii, että ei se haittaa, vaikka ne vähän ruostuukin. Niin siis tästähän nyt kato rampataan koko ajan. Niin tästä. Saapa nähdä, siinä olisi nyt auto viimeisen kerran tämmöisessä värissä. Kyllä se niinkö, se on, jos tätä kahtoo näin, niin on se tosi raakan näköinen. Tämmönen auton kori ennen kuin se maalataan. Että joka puolelta kun sitä kattoo, niin on kyllä rajun näköinen, mutta kyllä se siitä pitää ruveta sitten. Täällä oli, kun me käännettiin tallisesta aina kyleelleen, niin täällä oli tossa semmosia lommoja tullut, niin Pasi heitti kertakiti siihen päälle ja siitä tuli hyvä sitten. Tepi, eikö siitä tuu makia? Tulee. Viimeisen päälle. Kyllä, siitä tulee. Tänään kaariin värit ja huomenna sitten. Loput väri. En tiedä kirjoitanko. Kyllä se justiin tämän päivän puolella tulee. Taas ollaan vähän tällainen, että saattaa mennä vähän iltavuoron puolelle. Joo. No niin. Siinä se nyt on. Semmonen väri siihen tulee. No. Oi että se on hieno. No. Tämä sävy on itse asiassa Papusen Perttun oma suunnittelema sävy, eli tätä ei voi ostaa mistään suorista. Se on sen suunnittelema väri. Siinähän olikin mukavasti aamulle hommaa. Joutu tekee hyvää kotona lumitöitä ennen kuin lähti, mutta day 2. Nyt ollaan justiin Pasin pajalle tulin. Ja pojat pitäisi tulla tänne kohta. Itse asiassa tuonne sen verran kerkes käymään. Mä joudun tulla käymään autossa, mutta Tepi ja meidän Juhani on mukana jo. Ja ruvetaan pikkuhiljaa hiomaan. Toivottavasti pojat tulee kohta tänne, niin päästään hommiin sitten. Meanwhile. Jaa, se on pojat saapunut tänne. Hommakki on jo aloitettu, mutta pitää tulla kysyyn, kun pikkulinnut laulu niin että siellä oli jotakin tilannetta aamulla. Lumihommathan on pitänyt tehdä. Onko sulla tehty? Kyllä mä aamulla natikalla tein. Natikalla tehnyt. Oliko? No totta kai. Mäkin tein, mutta mä tarvitsen pikkusen apuvoimia. Mitä sä oot tehnyt? Lumihommia. Onko käynyt joku kämmi? No pikkusen tyhjän päälle. Sen niinkä tuota huomaa se, että kun International valametti, niin onhan sinne kuitenkin, että tuommoinen niinkä natikka pysyy. Ei vissi ero. Kyllä se natikka on vaan natikka. Se on natikka kyllä. Natikka on kyllä hyvä. Ja se on hyvä. Vähän voi täältä näyttää, että minkä näköiset ne kaaret. Ne on aivan älyttömän siistin väriset. Joo, tosiaan, niin nyt on aloitettu tällainen tekee, että me teipataan nuo kaaret kaikki. Eilen saatiin jo niinkö joka paikka hiottua, niin teipataan kaaret ja sitten rasvanpoistajalla koko kori kierretään läpi. Ja sitten sen jälkeen Pasi pääsee maalaan. Pasi ei ole vielä saapunut tänne, mutta muuten ollaan tässä. Alakasko Pasi tämän päivän urakka? Joo, nyt on se helpoin osuus.
meille se ei olisi helpoisuus. Ja itse asiassa Matille ja Tepille se voisi olla kyllä aika helppo. Sehän on niillä onnistunut aikaisemminkin. Joo, nehän on niinku huippuluokan maalareita ja Pitää arvostettuja näillä kulmilla. Kyllä, melkein pitää käydä kysyä kommentit niiltä. Joo. Elikkä tämähän maalataan ihan pohjasta ja joka paikasta. Eli koko kori tulee nyt ja sama sävy tulee pohjaan, niin kaaret on eri väristä, muutenhan tästä tulee viheriä. Niinkö tähänkin asti? Niin, niinkö tähänkin asti. Ainut mikä oli, niin nyt tosiaan vaihtunut turvakaaren värit ja nyt ne on teipattuna siellä. Uskaltaa maalata. Onkohan poikiin 100% luotto, koska jos ei ole teipattu kunnolla, niin me ollaan kuseessa. Tai siis meillä on viheriät turvakaaret sitten. Eiköhän ne ole pojat kiertänyt nämä läpi. Ajattele mikä nykkiminen noista teipeistä osti, kun tää on maalattu. Joo, se tietääkö tämä lähtee semmonen sentin pätkinä tämä valjan. Ei hyvä. Mutta nyt rupeaa tätä maala. Tai siis eihän mä rupia maalaa, mä katson vierestä. Heti paljon valmiimmalta. Paljon valmiimmalta. Se sillä, että kun ajattelee, että kuinka karskin näköinen se oli, niin sitten vain tulee kohtuutasaisen näköinen. Joo. Meitä paksu maali siinä. Kyllä. Tepi, pitäisikö sun käydä antaa pikku vinkkejä tuolle Pasille maalaukseen? Oliko väärä sävyä? Ei, mä tiedä siitä, mutta teillä on kerta niin maalaushommat niin kunnossa, niin eikö teidän vielä antaa vähän tommoselle ammattilaisen neuvoja? Vois käydä antaa. Matti! Niin sanotusti kollegalta kollegalle. Pitääkö me käydä neuvomaan samaa siihen? Joo, sillä näyttää tulevan ihan mitä sattuu väriä nyt. Vihreäksi maalata, se maalaa harmaa. Semmoisia ystävällisiä kollegalta kollegalle neuvoja. Käydäänpä vähän neuvoa. Ei meilläkään poliisua heittoa. Arkkiteetäänkö vaan pois? Niin joo. Se on parempi kuin... Kyllä me saadaan tarpeeksi sanomista tästä hiolta. Hyvä niistä tulee. Tulee. Anna mun kaikki kestää. Mun korva tuotaa verta. Lisää johtaja. Mä kyselisin kanssa. Se lähti pelaa jalakapalloa. Vaihtoehtona siihen juon näitä kuituosia, niin se päätti lähteä pelaa jalakapalloa. Kallis mieskin seisoo sen. Joo. Nyt kertokaa tosissaan. Joo, se meni Linna Kalliolle pelaa jalakapalloa. Uskon nyt. Lumihankee! Niin. Nyt siellä lunta vasta on. Varaa ei eikä se jää sitten saunomaan. Se laittoi niin kuitenkin silleen, että pitäisi saada paljon porukkaa kasaan, että viikonloppuna saadaan tehtyä. On täällä paljon porukkaa. Nyt mä soitan sen. Tavoittelemani henkilö puhuu toista puhelua. Olkaa hyvä ja odottakaa sulkematta. Vastaavasti. Eiköhän sä tiedä. Allo! Niin mihin sä lähit? Mitä? Niin mihin sä lähit? Mene pihalle. Se on siellä läijässä. Pikkukärry on tuossa. Niin mihin sä lähit? Ei se oo epäonnistu. En mä jaksa soittaa enää. Soita siitä. En. Mä unohdin, että jos ei sun ruisku ottaa mukaan. Olisiko sulla ollut mukavampi maalata omalla ruiskulla? Mä katson Patilta. Mutta mä hain maalia jo. Joo, hyvä. Mä katsoin vaan tuosta niin rekisteriotteesta ton värisen. Joo, se on varmaan oikein. Niitä tuli 3 eri levyä, mutta tuotiin se. Ja mun mielestä oli oikein. No niin, mille me aletaan? No niin. Nyt kittiä, niin mä rupean levittää. Samalla mallilla vasta. Ei loppujen Puhuuko se Keijo omiaan, kun sulla alkaa tulee kuulemaan illan päälle eri kokoisia reikiä? Arvi aina leveys. Kyllä se leviää aina väliin. Hirviän monta supparia. Muutama. Montako niitä on?
Ja näin. Auto on takaisin tallissa. Se on mint, eli ihan viimeisen päälle. Tästä tuli tosi hyvä ja varsinkin nyt niin kun näkee, että kun tultiin vielä tänne talliin ja näin, niin tää on tää violettiväri, niin tää sopii aivan älyttömän hyvin kyllä tähän. Että nyt kun katsoo tuota kultaista tuolla, niin kyllä tää violetti on parempi. Mutta kyllä mä muistan silloin, että kun maalattiin nuo kultaiseksi nuo kaaret, niin se tuntui silloinkin, että tää on niin viimeisen päälle, kun voi viimeisen päälle vain olla. Oon erittäin tyytyväinen ja nythän on semmonen tilanne, että meillä aletaan kasaahan, me ei hirveästi voida kasata, koska meillä on vielä pulverimaalauksessa aika paljon tavaraa ja itse asiassa jonkun verran tämän kaikki ulkopaneelit ja väliseinä on vielä sitten Pasilla maalettavan. Aloitettiin vähän suojaahan, eli mä kävin tuosta printtipisteellä hakeen tämmöstä suojaa, mitähän tämä nyt on tämmöstä niinku teippiä, mitä pystytään käyttämään, eli ei haluta naarmuttaa tätä autoa, vaan halutaan, että se nimenomaan pysyy niinku hyvässä kunnossa vielä sen jälkeenkin. Näihin meillä tulee semmonen Body Defense kalavo, eli niin se on semmonen kiveiskutapeippi, niin sitä sai kaas, niin printtipisteeltä käytiin hakemassa sitäkin. Mutta täällä näin. Mulla olisi kuule viimeisen päälle tämmönen vehe, jonka mä haluan näyttää. Tässä on tehty kaikki mitä voi olla. Muistakaa käyttää sitä meidän koodia Motorsport 20% alennusta Car Vertical Hausta. Ja jeesaa myös meitä aina kun te käytätte sitä. Täällä on matkamittari ja vahinko tapahtunut. Eli täällä on tämmönen Mercedes-Benz, mikähän tää oli, GLC. On makian näköinen iso auto. Sitä on vähän kolaroitu tuosta keulasta ja tämähän on niinkö näyttää, että nesteet on valunut ja kaikki mennyt pihalle tuosta. Ja sitten se on kuule korjattu ja itse asiassa tässä se näyttää jopa hienommalta, mitä se on näyttänyt aikaisemmin. Että hyvin on korjattu, mutta tässä on käynyt semmonen samalla kun tää on korjattu, niin täällä on kuule matkamittaria, niin se on ollut kuitenkin 2020 niin heinäkuussa ajettu 193 000 ja siinä on tapahtunut kolarointi ja siinä on samalla otettu vähän kilometriä pois. Eli tässä on niin tehty kaikki mahdollista, mitä pystyy tekemään. Niin kannattaa silloin kun olet ostamassa autoa, niin katsoa tämmönen Car Vertical haku, niin sitten te saatat saada tietoon tämmöisen, jos on tämmöisiä huijauksia taustalla. Itse asiassa mä jossakin vaiheessa myöhemmin otan esille yhden. Mulla on käynyt tämmöinen tilanne, että mä en hakenut silloin, en tiennyt koko Car Verticalista silloin, kun mä ostin semmoisen yhden vanhan F11, niin mua oli huijattu siinä, mutta mä huomasin sen kyllä vasta kauan sen jälkeen, eli aika vasta katsoin sen. Mutta kannattaa käyttää ja tarkistaa autohistoria, kun olette ostamassa, että teitä kiinnostaa autohistoria. Ja myös lisätiedossa linkki. Täällähän meillä on nyt sillä, että kun kaikki on laitettu tänne, niin seuraavana aletaan laittaa, niin meillä on tällainen niittimuttereita on valmiina, eli esimerkiksi tämä alusta, kun laitetaan, tai siis lisää säiliö laitetaan paikalle, niin tänne ruvetaan laittaa seuraavana kiinnikkeitä paikalle ja kaikki saa näistä asioista. Nyt koitetaan myös katsoa semmoisen juttu, että jos tämä esimerkiksi pääsee johonkin hinkaahan, niin mietitään, että laitetaanko siihen joku suojausteippi sitten päälle. Koitetaan nyt miettiä kaikki sillä lailla mahdollisimman hyviä, ettei tulisi mitään semmoisia juttuja. Mutta harmiko ei päästä kaikkia tiettyjä juttuja kasaahan loppuun, koska ne on sillä pulverimaalauksessa on osat. Semmonen muuten, että kun me ollaan hitsattu näihin tukivarsiin tämmöiset lähöt, niin kuin noilla vakaajalla, niin näytti olevan Weisswapin väri oli aika likeelle ihan perus rallimaali. Niin yllättävän hyvin se tuo, no ei se nyt ihan viimeisen päälle ole, mutta aika likitiekkä pikku paskakerros tuohon päälle. Mutta tänään tulee tosiaan porukkaa tänne ja se viimeksi, kun me tehtiin se toiseen moottoriin tämä öljypohjan muokkaus, niin tähän öljypohjaan tehdään kanssa se muokkaus, mutta tällä kertaa tehdään siihen semmonen jiki, mihin se pultataan kiinni ennen kuin se hitsataan, ettei käy, että se taas nykäisee, koska viimeksi oli sitä pilleillä lämmittämistä ja kirraamista ja löysäämistä pilleillä lämmittämistä. Me saatiin venyä se takaisin ja saatiin sitä toimivaa, mutta ei jaksa tehdä samanlaista työtä. Pieni säästö tehtiin tuossa aikaisemmin, elikkäs meillä oli täällä halakiama tässä venttiilikopassa täällä, niin tähän laitettiin semmoista liimaa, mikä kovettuu täysin kovaksi. Niin tämä korjattiin tästä. Toivotaan, että se tuli kuntoon sillä. Se ainakin näyttää, että se on tosi hyvin tuosta niin liimautunut. Ja tästä ei uupunut mitään palasia, niin se on ihan hyvä juttu. Ja tää tosiaan meni kovaksi tää liima, että se on niin tämmöisiä justiin tarkoitettua liimaa, niin saatiin korjattua. Meillä on siis molemmissa moottorissa, toisessa moottorissa on täysin eheä venttiilikoppa, niin sitä me pystytään käyttämään, niin jos tämä toinen ei rupia pitää. Mutta toivotaan, että se pitää, niin säästetään vähän se, että tämäkin on kuitenkin aika kallis tämmöinen alkuperäinen venttiilikoppa. Nyt moottoreihin me ollaan tilattu osia. Moottorikansihan meillä on tosiaan viety koneistuksille, tai tässä koneistuksessa tarkoittaa sitä, eli siihen tehdään palotilan muokkaukset ja katsotaan minkälainen siinä tulee käymään, että mitä muutoksia sinne tehdään, mutta Simppa kyllä tietää mitä muutoksia semmoiseen pitää tehdä, niin se on hyvä. Ja se miksi me tehdään se muutos on se, että siellä on tosi teräviä kulmia siellä palotilassa, niin että niissä palotilan niissä terävissä kulmissa ei ala hehkuu ollenkaan se. Eli jos se lähtee hehkuun, niin sillä voi tulla nakutusta, mutta mä selitän paremmin sitten, kun mulla on kansi pöydällä. Ja
kun me saadaan vaikka sillä, että porttaamaton kansi ja portattu kansi, niin mä pystyn näyttämään suoraan, että minkälaiset ne erot on. Tää oli muuten jännä, että tuluppa, niin täytyy kyllä sanoa, että en ole ikinä nähnyt tämmöistä tuluppaa. Tää oli melko jännän näköinen, eli tää on joku Pemari-ala kuin BMW ja NGK. Varmaan saa myös ilman tuota BMW-merkkiä, silloin se on todennäköisesti aika paljon halvempi. Mutta on melko pitkä ja erikoinen oli tää, millä se avataan näin, niin joutuu oikein ostaa erikseen työkalu siihen, että sai irti. Mutta, ai niin, vielä yksi juttu. Pakoputki värkit tuli. Oli muuten makia, mä eilen illalla 6 aikaan tilasin nämä ja aamulla rahtikuski toi, niin Närheltä tuli vähän pakoputki värkkiä meille. Mulla on jäänyt siitä parramoottorista, meillä oli 5-tuumainen putki siinä, niin mulla on suora pätkä sitä ja 90 pätkiä. Niin katsotaan, että jos me saadaan mahtuu, sitten kun Pyry tulee tekemään meille sitä pakoputkia, niin 5-tuumainen siihen lähtöön, niin mä haluaisin laittaa 5-tuumaisen lähöön ja loppupätkä sitä 4-tuumasta. 5-tuumainen sen takia, että nyt, koska sääntöjen mukaan meidän pitää vetää se hukkaportin screameri pakoputkeen, niin sinne tulee paljon enemmän ilmaa myös sitten sen takia, niin halutaan tehdä mahdollisimman iso pakoputki, että se ei varmasti sitten ahista. Mutta tämmöisiä juttuja, ai niin tätäkään ei ole kerrottu, hirveästi tullut kaikkia asioita. Jortaani on valmis. Eli tämmönen kartaani tuli, tämähän on näppärä siitä, että tää lykätään tuonne noin, niinkö se silloin näytettiin, että miten se menee. Ja tämä tulee vaan perämurikkaan kiinni, niin tää on helppo laittaa paikalle ja helppo irrottaa. Tää on kyllä tosi jytky. Mä voin vähän reenata tällä samalla. Mut joo, semmosia. Eiköhän tää tästä kuule etene, niin seuraavaan kertaan nyt ruvetaan kasaa autoa, niin seuraava video onkin sitten mielenkiintoisen näköinen, kun saadaan puhasta osaa ja hienoa osaa paikalle. Seuraavaan kertaan. Hei hei!